Love me tender, love me you, kiss me, I love you. Love me tender, I love you, kiss me, I love you. Love me tender, I love you, kiss me, I love you. On ystävämme rakkauden, sydän noin lämpöinen, on rakkauden tuo kultainen. On sävellintujen, oi ystävyys, tuo rakkaus on. On lämmin sydän on, rakkaustarina. Rakkaustarina on rakkauden silmin, tähti rakkauden sinun silmiesi kun tähden. On rakkaus tuo lämpöinen, kun silmäs näen tuo rakkauden, tuo lämmin sydän on. Taivaan sinisen, taivaan sinisen, on lapseni kultaisi, sävö rakkauden, on lämpö rakkaus, on lämmin sydän tuo, on rakkaus tuo kultainen, on rakkaus ystävä, rakkaustarina, rakkaustarina. Love for friend, don't love me, don't. I love you, kiss me, you. I love you, friend. I love you, to me. I love for me, to the ma. I love you, friend of me. Love for friend of me. Love for friend of me. I love you, kiss me, love for. I love for kiss me, you. I love for to me, do. I love for to me. I love for me. I kiss me, love for. I love you, love, oh, I love you, love, oh, I love you. Tack så mycket, talar inte. I love you, kiss me på mun. Och friend och familj, I love you. Kotas jag var inte ystävät kollektiv veteran. I love you. Thank you, verinäsen. I love you, rakkauden puutarhasäveli. Love me.